Onko sama nestemistä? On. Vittu pillua juu ja Samo tässä. Koska väitö on yhdessä. Mä vaan kahdella, että olen kohdella. Mennään se sitten oikein samassa rastissa. Onko jotain joku vaikka rastoilla? Joku Samolista, joku pizza ja poikkeja. Okei, elikkä pizza online. Joo, pizza online. Laittaa se kaikki niin kuin me laittaa. Lentääkö se lautta hyvin? Taitaa lentää. No niin, nyt on tullut se aika, että me kolme mennään tuohon pizzeriaan tilaamaan Hades pizza. Tämä on rehtorille yllätys, ennakkosyntymäpäivä lahja. Tuotelista näkyy tässä, mitä se tulee sisältämään. Ja nyt mennään katsomaan, miten tuo tilaus tuossa butiikissa onnistuu. Menoksi. Kuvaaja jää kaverinsa kanssa tänne odottamaan tilasta sillä tavalla, että se on valmis mukaan otettavaksi. Minä käyn tässä kohtaa rehtorin kämpällä hakemassa yhden asian, joka unohtui sieltä ottaa mukaan. Niin, tässä olisi tämä meidän Hades. Paljon se painaa pihkolla? Tätä painaa. Se painaa ihan hyvin. Mikäs? Jotain tänteitä jouduttiin vissiin vähän muuntamaan. No niin, meillä on tuossa pizza, Hades pizza nimenomaan, jonka viemme rehtorille 10 minuuttia ajaa telakkatielle, jolla on kohta siellä, niin katsotaanpa minkälainen häly nousi. On mennä rehtorille kovaakin täältä kaupan päälle. Tässä ei mitään tempoa tällä kertaa. Ihan vittu. Sinne editkiä. Katsotaan miten pitkä. Niin nimenomaan. Hyvä tota toi. Ai maybe. Vaikka mennään pehmeen.
Niin, istu siihen. Ei täällä musuka. Panna, mihin mä pannan näin? Elikkä rehtori, me tarvitaan sulle synttärilahjaksi kolapullo. Niin vähän eppänen. Siinä on vielä sinettiä ehkä. Ja tuo. Vielä veikkaa, että siinä ei ole pelkästään koneessa tuo. No niin, rehtori, me tiedän, että sun synttärit on 3 viikon päästä. Me tämmöisen ennakkosynttärilahjana annamme. Tiedät, mitä se nyt sitten sisältää. Onko tämä niin kuin kaikilla herkulla? Se on Hades pizza! Siellä on kaikki mahdolliset täällä. Kaikki mahdolliset täällä. Tää on ihan vaikka kuulemat. Onko neljä? Nyt rupeaa mättää. Kaikilla täytteillä. Siis kaikki ne täytteet, mitkä raakapee siinä pizzan tilausvideossa luettelee. Siinä on peräti 18 täydettä. Kaikki on sen noiden rukoalehtien alla. Siinä on oikeesti syötä. Ei ole kaikki. 2 täydettä ei ollut, niin me keksimme sinne koivikkeen. Okei. Okay. Savukorvalla korvattiin seuraavan kinkulla. Ei, sitten pekonilla. Sitten kinkku on seuraavan kinkku. Hei, onneksi en määntä soitti, se olisi mielenet puhumaan sen. Laita tuo kiinni tuolla, että näyttää. No, mutta sillä on sulla avulla pättävi. Ei, kun näyttää ihan pahaa, kun näyttää ihan nopein sen. Tää on äiti pitsi! Tietyistä asioista. Tuossa on oikein mielenkiintoinen pizza. Siinä on tätä... Kuihan muuta täällä? Kohta. Otetaan vaan. Kasvispitsi. Siinä on vaikka mitä. Siinä on lähes kaikki listalta. Ei jotain 18 täydettä tunne. Eikä. Kyllä muuten on. On. Tai sitten, no ei välttämättä. Se on pelkkää reuna. Niin. Niin on ihan oikeesti. Siinä on reuna. Porsaan selässä sotilaat ratsastaa.